Mä olen huomannut vuosien aikana, kun mulla on ollut lauluoppilaita, että aika monet naislaulajat laulavat alaäänet vuotoisesti. Ja kun heidän kanssaan asiasta puhuu, niin he saattavat sanoa, että ei minulla ole alaääniä tai mulla on heikot alaäänet. He ovat ikään kuin alistuneet siihen tilanteeseen. Ja varsinkin jos laulaja on korkean äänityypin edustaja, sopraano, niin tottahan se on, että niissä sävellyksissä niitä alaääniä ei niin hirveästi tarvitse. Mutta mä suosittelen kaikkia kehittämään koko äänialuettaan. Ja tottahan se on, että jossakin se raja tulee vastaan alaäänissäkin, eli jossakin vaiheessa ne loppuvat. Mutta usein on niin, että tämä sama laulaja kuitenkin pystyy puhumaan ihan kiinteällä, soivalla äänellä niitä samoja sävelkorkeuksia. Minkä takia hän ei sitten pysty laulamaan niitä samoja sävelkorkeuksia? Mun mielestä tässä on semmoinen asenneongelma, ikään kuin tämä semmoinen mentaalipuolen virheajattelu, sanottaisiinko näin. Aika usein laulunopiskelijat ikään kuin laulavat liikaa. He tekevät laulamisesta liian monimutkaista. Ja tällaisessa tilanteessa mun mielestä kannattaisi lähestyä laulua puheen kautta. Jos me otetaan vaikka tämä samainen pieni G täältä, tästä näin, Tampereen yliopiston tutkimuksessa saatiin tutkimustulos, että tämä on naisten keskimääräinen puhekorkeus, mutta miksi sitten niin moni ei pysty laulamaan tätä säveltä ainakaan kiinteällä äänellä, vaan siinä tulee tällainen vuotoinen. No, miksi sitten ääni on vuotoinen? Sehän johtuu siitä, että äänihuulet eivät sulkeudu kunnolla. Tuollaista vuotoisuutta voi yrittää korjata monilla tavoin. Voi ihan yrittää tuottaa kiinteitä alukkeita. Ja välttää sitä, että siihen tulee sitä Yksi, mitä mä itse pidän ihan hyvänä ja varsinkin kevyen puolen laulajille toimivana, on twang. Twangista löytyy YouTubesta paljon videoita. Mä en ehkä nyt hirveän syvällisesti selitä, mitä se tarkoittaa. Mutta twang tuo ääntä tähän eteen. Eli mä oon huomannut sen, että kun sä saat pidettyä sen äänen soimassa edessä, niin silloin se on myös kiinteä. Eli aika usein takainen ääni ja vuotoinen aluke jostain syystä tuntuu liittyvän yhteen. Eli twangilla me voitaisiin tehdä vaikka tämmönen harjoitus. Twang, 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 twang. Ja idea on, että saat sen soimaan tässä edessä ja twang, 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 twang. Twang, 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 twang. Ja tämä toimii tosiaan erityisesti kevyessä musiikissa. Klassisessa musiikissa ehkä ei haluta niin pistävää sävyä siihen sointiin, mutta siitä voi ottaa sen idean ja pienessä määrin ainakin käyttää sitä. Usein tunne ja tulkinta auttaa myös laulun teknistä puolta. Kun sulla on hyvä fiilis, on se sitten innostuneisuus, tuska, mikä tahansa, niin sä saat ihan melkein ilmaiseksi tuen mukaan ja tila aukeaa ja ääni resonoi hyvin. Eli sitä kannattaa hyödyntää. Otetaan vaikka tämmönen laulan harjoitus innostuneesti. Laulan, laulan, laulan. Laulan, laulan, laulan. Laulan, laulan, laulan. Laulan, laulan, laulan. Yeah, yeah.
jee, jee. Sananen vielä tuosta äänihuulivärähtelystä. Kevyessä musiikissa käytetään vuotoista ääntä tehokeinona jonkin verran, kuten myös kovia alukkeita. Eli mä en mitenkään täysin tuomitse vuotoista ääntä. Mutta on eri asia käyttää jotakin tehokeinoa kuin laulaa vuotoisesti alati sen takia, että ei osaa käyttää ääntään muulla tavalla. Siinä on suuri ero. Ja oikeastaan voi sanoa, että laulutuntien yksi tarkoitus on tulla tietoiseksi äänestään ja äänenkäyttömahdollisuuksista. Eli että äänellä voi kikkailla sitten kun se hallitsee.